Yeah! Suppo, Yeah! eikö noi sun lihakset oo vähän kuumat näin kesäkuumilla? Joo, mut ne on yhtä kuumi kuin mä. Ne on aina kuumat. Ne näyttää kyllä... No hei! Eikö Sulevi asu tossa? Kyllä tää näyttää sen retisköltä. Joo, mikä läjä? Mennään kattoo Sulevi! Pidetään messi! Kyllä. Yeah! Hei, Suppo, mitä sä teet? Älä sitä käytä. Se vaimo haistaa meidät ja tulee tänne huutaan kuitenkin. Ai niin? Joo. Ja hullu muija. Yeah! Mä näen tuolta noin, mä näytän. Yeah! Seppo, No, mitä me nyt tehdään? mä näytän sulle. Sulevi! Mulla on vaimokin kotona. Tänään on lätkämatsi. Yeah! Suomi-Uzbekistan MM-finaali, hei tunnis Sulevi! En mä voi tulla, kun mun pitää pyyhkiä nämä ikkunat ja sit mun pitää siivota toi olohuone ja... Sulevi, sä oot mies! Naiset siivoo, ei miehet! Miehet vetää kaljaa ja kattoo lätkää! Niin se muuten tai niin se pitäisi olla. Niin just, sä oot mies. Älä kuuntele sitä morisevaa ämmää. Yeah! No en muuten kuuntele. Mä oon mies. Mä oon mies! Mä oon mies! Yeah! Sä oot mies! Tule siitä ikkunasta alas. Hyppää! Hyppää Sulevi! En mä voi. Tuo on liian suuri pudotus. En mä pysty. Ei, mä en pysty. Hei, ottakaa. Mä haen tuolta vähän lakanoita. Ottakaa. Mut tässä hiljaa! Tosi hiljaa! Yeah! Mitä sä oikein teet täällä? No ei kun mä näitä vaan puhdistin näitä lakanoita. Puistelin lakanoita. Kelle sä puhuit? Yksikseni mä lauleskelin täällä. Nyt tiskit koneeseen, se keittiö on ihan likainen. Ei taida olla tulossa. No ei todellakaan. Lähetään lätkiin. Yeah! Mennään kattoo lätkää! Yeah! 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 Siis yeah! Yeah! Seppo! No, On Saitolle jo vähän outoa pitää oman isän kuva seinällä. ei. Nää mun viisat on suoraan siltä. Joo, silti vähän näyttääkin. Mut ei ne oo puoliksi elitänyt kuin mun pultsarit. Ja hei, eikö se lätkä olla kohta? Niin muuten alkaakin. Voitko sä kalja? Yeah! Ota!
Ei täällä oo ku pommakkia. No hänessä käy. Jää. Hei, Seppo, aja sä telkkopaneella otan katsoa lätkää. Tulee uutis. Suomen josimiesten uutisista hyvää päivää. Kuten kaikki tietävät, eduskuntavaalien äänestysaika on päättynyt 2 tuntia sitten. Tämänhetkiset tulokset ovat: kokoomus 21%, SDP 19%, keskusta 17%, Suomen josimiehet 16%, Ruotsin Jansson-puolue 0,7%. Vähäisempiä puolueita, kuten kristillisdemokraatit, ei edes ole jaksettu ottaa huomioon tässä kaaviossa. Eduskuntavaalien lisäksi tänään pelataan jääkiekon MM-ottelu Suomi vastaan Uzbekistan. Tämän johdosta Star Wars-dokumentin esitysaika on myöhemmistetty. Tässä oli josimiesten uutiset tältä päivältä. Aina joku helvetin urheiluohjelma vie kunnon ohjelmien paikat. Nyt koko Suomi saa kärsiä siitä. Seppo. Näyttää niinku sun telkku ois ajonnut. Perkele. Niin on. Kuollua. Mitäs me nyt tehdään? Joo. Hei Suppa. No, Mä keksin. mitä? Mennään vetään päättäjyyttä. Jää! Nyt me tarvitaan kaljaa. Mennään ostaan sitä. Jaa. Otetaan Telso-messiin. Ja se kun vaikka osais sen korjata. Jää. Otetaan vaan. Nyt on aika siirtyä toiseen vaiheeseen, joka tarkoittaa sitä, että Suomi syöstään kaaukseen. Ja mikäpä tekisi sitä paremmin kuin tämä. Hyvät päivät taas täältä Suomen josimiesten uutisista. Pahoittelemme yllättävää tietoteknistä ongelmaa, jonka takia jääkiekkoottelu keskeytyy. Me emme tiedä vielä syytä, ja sitä yritetään selvittää. Toiseksi, eduskuntavaalien tulokset ovat päivitetyt, ja ne ovat seuraavat. Kokoomus 22%, SDP, Igor! Vladimir, Igor! just jaamamme tiedon mukaan alkoholia ja tupakka... Mitä? Ja alkoholi ja tupakkavero ovat juuri nousseet 1000%. Tämä ilmoitus tuli suoraan presidentin kansliasta. Tämä on ennen kuulumatonta. Ja aiheesta kertoo lisää paikan päällinen reporterimme Hebe.